Oh god. Oh god. Toivotaan edes normi redline ja AK, siis ei välttämättä sitä. Siinä oli, oliko se taas Sandra? Tää on pakko mennä oikeesti YouTubeen 2 kertaa Sandra. Oota, täytyy laittaa kaverille vielä. Ei sais nauraa. Miten jollain voi olla noin paska tuuri ihan oikeesti? Oikeesti. Ei. Itse asiassa musta tuntuu pahalta, mutta silti mua naurattaa tää asia. Siis 2 kertaa. Tiedätkö YouTuben toi, niinku YouTube, koska just toi YouTuben arvosta 200 Dragalkonisessa, joka menee ohi. No se ainakin arvokkaampi kuin se.